tulkitaan sopivasti. Hyvä. Mä tosi mielellään esittelen itseni ihmiselle. Ihmisillä on sillä tavalla, että minä muuten rakastan koripalloa. Tämä on maailman siistein peli ja on kiva nähdä näin paljon valmentajia täällä niin kuin keskustelemassa, kuuntelemassa, miettimässä, että miten me taas tehdään tästä koripallosta entistä parempi peli ja erityisesti täällä Suomessa. Mun aihealue tänään vahvalla johdatuksella ajatusmaailmassa, että kohti uusia ennätyksiä. Tehdään jotain paremmin kuin aikaisemmin. Tuon tänään esimerkkejä vähän teknisemmästä aihealueesta liittyen vaikka eilen käytyy kaaospelaamiseen. Eli nyt puhutaan aika paljon nopeasta pallonkäsittelystä ja sitten puhutaan ikään kuin kansainvälisen tason viimeistelytaidoista. Ja mä oon nyt toista kertaa puhumassa nuorisovalmennusseminaarissa ja mä halusin tuoda tähän ensimmäiseksi diaksi ensimmäiseltä kerraltani mun viimeisen slaidin, jossa iso viesti on kovinkin samanlainen kuin se edelleen on, vaikka mulla silloin oli merkittävästi vähemmän kokemusta tästä niin kuin kansainvälisestä pelaamisesta. Mä huomaan, että noista aihioista erityisesti innostuminen ja innostaminen ja tietoisuus sitä, että mitä koripallomaailmassa on meneillään, niin ne on ihan valtavan tärkeitä ja valtavan siistejä juttuja. Sen lisäksi, jos tuolla lukee viime kädessä pelaajan motivaatio ja kiinnostus asian kohtaan, ne ratkaisevat tekijät, niin tässä pari vuoden aikana mä voisin todeta, että se on kyllä se ihan vaikein jo lähtökohta. Se on ihan kaikista tärkein juttu. Ja siellä jo aihealue oli silloin harhauttaminen pallon kanssa, mutta johtopäätökset suomalaisen koripallon kehityskohteista liittyy täyden vauhdin viimeistelytaitoon, syöttötaitoon ja siitä, miten ikään kuin toimitaan heti. Slaidi hirviö tammikuussa 2016. Mä avaan näitä myöhemmin sitten, mutta tässä ikään kuin mulle itselleni checklistiä, joista teidän kanssa mä tässä kohtaa haluan käydä kaksi ekaa. Muistetaanhan me aina, välitetäänhän me sitä tärkeää viestiä meidän pelaajille, että urheilun perusdynamiikka on muuten niitä uusia ennätyksiä varten. Sitä, että vanhan olympiaatteen mukaisesti sitius, auttius, fortius, johonkin mä kyllä vielä pystyn. Kun mä tätä oikein intohimolla teen, niin tästä tulee vielä entistä parempi. Ja sitten toi toinen, ehkä tämmönen meidän valmentajien niin sanottu pelissä sisällä oleminen. Ei se mitä minä tiedän. Mä tänään toivoisin, että mä voisin mun kahden vuoden ihan niin kuin mun oman kokemuksen mukaan ihan valtavien oivallusten aikaa, niin mä voisin jakaa teille silleen, että hei, tälleen. Ja niin me varmasti halutaan aina pelaajienkin kanssa toimia. Se, miten se sitten syntyy, on taas jokaisen oma juttu. Ei se, mitä minä tiedän tai mitä minä luulen tietäväni, vaan se, että miten me voidaan valmentajina synnyttää pelaajissa oppimista, miten me voidaan auttaa niitä oivaltamaan, niitä ymmärtämään itse ja johtamaan sitä omaa ajatusprosessia. Miksi näin? Miksi nopea pallonkäsittely? Miksi kansainväliset viimeistelytaidot? Miksi me harjoitellaan jotain? On varmaankin valmennuksen yksi tärkeimmistä kysymyksistä. Ainakin minä olen ja mä uskaltaisin väittää, että lähes kaikki meistä on lähtenyt jossain kohtaa sellaisesta tilanteesta, jossa
on tullut vaikka klinikalle ja saanut jotain tosi hyviä iviksiä, että onpa hieno drill. Onpa hieno juttu, että tälleenhän hei, tätähän mä teen paljon. Ja sit sitä on tehty, mut ehkä se lopputulos ei olekaan sit ollut ihan semmonen, mitä olisi itse odottanut. Ja siihen liittyy paljon tää meidän jokainen niin kuin meidän jokaisen henkilökohtainen prosessi siitä, että minkä takia me jotain asiaa teemme. Mitä kohti me ollaan menossa? Mitä hyötyä tästä on? Ne on ikään kuin niitä syvimpiä kysymyksiä, joita mä haluan jakaa teidän kanssa ja mielelläni jutella ihan kaikkien kanssa silloin, kun tässä aikaa on. Seuraava tilanne tarkoittaa tässä kohtaa, että jos joku meidän pelaaja haluaa NBA, niin sen pitää muuten harjoitella NBA-tasolla. Ei riitä, että harjoitellaan tämänhetkisellä tasolla. Jos joku haluaa Euroliigaan, niin täytyy pystyä laatustandardit olemaan niin korkealla, että se ikään kuin peli lopulta siirtyy sille tasolle. Ja siihen ei aina oikeita vastauksia löydy välttämättä siitä edes meidän kotosesta korkeimmasta sarjasta. Vaan täytyy muistaa ikään kuin vähän mennä eteenpäin se mielessä, että mikäs on seuraava taso, mitä sillä vaaditaan, mitä sen jälkeen vaaditaan. Autetaanko me siihen suuntaan meidän pelaajia? Ja ollaan upeassa tilanteessa, jossa suomalainen koripallo on nähnyt yhdet MM-kisat aikuisten tasolla ja näkee juniorien MM-kisat ensi kesänä ja on paljon A-divisiona joukkueita ja ollaan niin kuin löydetty tiemme Euroopan top 10 maahan. Onko se seuraava unelma se, että voitetaan jatkuvasti niitä top 10 maita? Noustaan vielä askel korkeammalle. Mitä pitää tehdä, jotta se voi tapahtua. Näihin yksi iso havainto. Tästä eilen esimerkiksi coach Jyri Lohikosken käymästä kaos tutuksi pelaamisesta, jos jolla on mahdollisuus olla yksi suomalainen kilpailuetu, niin ne palaset voi liikkua vaikka miten hienosti. Siellä voi tapahtua kuinka upeita joukkuetaktisia asioita. Ja niissä me usein ollaan tosi kilpailukykyisiä jo ihan niin kuin korkeimmalle kansainväliselle huipulle asti. Mut sen kaauksen kilpailuetu häviää, jos me ei pystytä monistamaan sitä etua, syöttämään oikeaan paikkaan, käsittelemään palloa nopeasti ja ennen kaikkea silloin, kun se hetki tulee, niin laittamaan sitä palloa korjaan. Ja tässä on yksi niin kuin selkeimpiä asioita, jossa meillä on esimerkiksi eurooppalainen huippu mielessä, niin meillä on paljon parantamisen varaa. Se ympäristö, joka me harjoituksiin tänään halutaan näille pelaajille ja ylipäätänsäkin on tämä niin kuin uusien ennätysten hakeminen. Ja tämä on lainattu Train Ugly-sivustolta, joka perustaa toimintonsa sellaiseen ajatusmalliin kuin Growth Mindset. Tämmöinen vapaa suomennos on kasvun asenne tai kehittyjän mieli. Ja kehittyä voi ihan loputtomiin. Ja tavallaan se yksinkertaistettu prosessi, jota tänäänkin yritetään saada aikaan, on se, että pelaajat oikeasti uskoo, että ne voi oppia. Ja kun ne uskoo siihen, kenties syntyy tosi vahva kiinnostus tai innostus.
ikään kuin vihkiytyy sille asialle, että hei, tää on se juttu, vähäks tää siistii. Jos nää niinku täyttyy, niin on helpompi löytää tiensä sinne mukavuusalueen ulkopuolelle. Sinne, missä on vähän epävarmaa, että näytäis mä nyt hyvältä. Meneekö tää nyt ihan oikein? Mitä jos mä mokaankin? Siellä syntyy eniten oppimista. Sitten täytyy ahkerasti harjoitella. Täytyy tehdä paljon virheitä, jotta voi oppia. Ja niin kuin valmennuksellisesti ehkä semmoinen lähestymistapa, että semmoiset virheet, jotka johtuu siitä, että pelaaja yrittää tehdä nopeammin, paremmin kuin ikinä aikaisemmin ennen, mitä se ei ole se standardi vielä, niin ne virheet on oppimista varten, ne virheet on hyviä virheitä, niissä on aina iso mahdollisuus. Niistä tuomitseminen voi olla tosi haitallista kehittymistä. Sitten on tietysti niitä huolimattomuusvirheitä. Kyllä meillä vaatimustaso täytyy sellainen olla, että me opitaan ja osataan tunnistaa sitten sellaisia tilanteita ja pidetään tosi tiukka linja sellaisten kanssa, mutta tähän ei nyt pelkästään yhtä ainoata oikeata vastausta liene. Kun on tehty virheitä, niistä opitaan jotain ja sitten muuten taas tehdään lisää. Mä näytän kaksi videota. Ensimmäinen vähän lyhyempi. Jos me nopean pallon käsittelyn ja näiden viimeistelytaitojen osalta ajatellaan, että se joukkuekonsepti saattaa syntyä sellaisista asioista kuin, että me ensin luodaan etu, sitten me tehdään niitä oikeita valintoja siinä 0.5, jotta päästään mahdollisimman laadukkaaseen koritekopaikkaan. Niin ne vois näyttää täältä. Oho. Suosittelen, että tuutte, jos ette siitä näe, johonkin sellaiseen paikkaan, että myös näe. Seuratkaa erityisesti, miten videolla, minkälaisia korintekijän näköisiä pelaajia siellä on, kuinka pitkään pallopää pysyy käsissä. Ja minkälaisia viimeistelymuotoja siellä nähdään? Ja tämä ei ihan pelkästään ole 2015 lukua tai mitä tahansa muu tämä nopea pallon käsittely ja joukkueen pelaaminen. Näitä löytyy historian saatosta aika hienoja suorituksia erinäköisiltä aikakausilta tästä vuoden 1986 Boston Celtics. Mitä me siellä nähtiin? Näytä korintekijältä. Kehon kieli huokuu semmoista, että musta ei voi päätellä, mitä seuraavaksi tapahtuu. Semmoisia tämmöisiä hetkiä, jonka aikana lähtee se prosessi, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Sieltä nähtiin hyviä syöttövalintoja, nopeita koppeja, nopeita pallon siirtoja. Ja sitten nähtiin niin sanottuja donkkeja. Jyri kuulemma eilen kävi tämän meidän yhteisen laatukriteerin muodon heiton valinnoissa. Eli meillä on ihan oikeita lyöntejä, eli oikeasti donkataan ja niihin mahdollisimman usein pyritään. Sitten meillä on niitä tatamiesdonkkeja, niitä kaukaa ponnistettuja, urheilullisesti viimeisteltyjä. Tuonne frontrimille päästyjä nostoja, jotka tuottaa paljon helppoja koreja. Ja sitten se usein kupia herättävä liettualainen donkki,
aja sisään, syötä ulos, Chris. Nyt kun me harjoitellaan esiastetta, mitä tuolla videolla esimerkiksi näkyy, niin meidän on tosi tärkeä muistaa, että taito ei ole yhtä kuin pelkästään tekniikka. Hyvin yleinen ajatusmalli tässä niin kuin suomalaisessakin valmennustoiminnassa on se, että eristetään ominaisuuksia, eristetään tekniikkaa. Se mitä halutaan vielä korostaa on, että itse asiassa limittäin koko ajan tapahtuu havainnointia, liikkumista eli toimintaa ja päätöksentekoa. Se on ihan jatkuva prosessi, joka koko ajan menee. Ja se antaa meille aika vahvan viestin siitä, että ton peli täytyy antaa opettaa. Meidän valmentajien tehtävä siinä tilanteessa on antaa sinne joku tosi tarkka taustamaali. Joku sellainen, joka pelaajien kannattaa jahdata. Että okei, tämän pelin säännöt on tämmöiset ja sen voittaa tekemällä näin. Jos me keksitään riittävän hyvät ydinkohdat, niin peli kyllä ohjaa itsessään oikeaan sen suuntaan. Syntyy oivaltamista, oppimista. Aika moni tutkimus sanoo, että myös tämmöistä niin kuin innostumisen tuomaa deep learning, syvää oppimista. Ydinkohdiltaan tarjolla tänään. Mä valmistin heitä, että mitä se sanoo? Uskaltakaa ryssiä ihan siis ruhtinaallisesti. Teet niin kovaa, että sä et ole aikaisemmin tehnyt. Teet jotain, mistä sä et ole yhtään varma, että mitä tästä tulee. Niin vahvoissa, nopeissa ja tasapainoisissa asennoissa. Ja eikä niin, että se on minä, joka on kertomassa, että polvikulma on muuten näin ja laita paino päkiälle, vaan sen pitää syntyä tuolla pelaajan päässä. Musta tuntuu vahvalta, nopealta ja tasapainoiselta. Mä olen valmis liikkumaan missä tahansa tilanteessa. Ja sit mä ehkä vähän opin skannaamaan sitä, että teeks mä tän tehokkaammin ja tehokkaammin. Näytä korintekijältä. Pelaa vähän Teemu Rannikkoa, josta ei voi päätellä, että mihin se on syöttämässä. Minne se sit lopulta on lähdössä ajaa, minkälaisen heiton se on. Ja kun puhutaan tästä näytä korintekijäpelaamisesta ja yhdistetään se tuohon vahvaan ja nopeaan tasapainoiseen, niin ei muuten puhuta tämmöisistä peliasennoista, joissa niin kuin seistään pitkiä aikoja. Vaan taas mä olen koko ajan valmis lähtemään liikkeelle. Koko ajan kaksi ekaa askelta saattaa syntyä milloin tahansa. Sen lisäksi nopean pallon käsittelyyn kuuluu kaksi tosi nopeaa syöttöä. Pelin ongelmat usein ratkeaa kahdella nopealla syötöllä. Kahdella ekalla pompulla pomputetaanko ne tässä jalan vieressä eikä lähdetä mihinkään, vai pystytäänkö me työntämään jo ensimmäisellä pompulla jollekin. Sitten siihen liittyy kaksi ekaa kontaktia. Ja tänään kansainvälisiin viimeistelyihin kuuluu niin kuin ylitse muiden toi ensimmäisen kontaktin ottaminen. Jos hyökkääjä pystyy ottamaan puolustajan ensimmäisen kontaktin, niin syntyy ihan valtavia etuja. Ja tässä on sellainen aihe, joka sillä on kasvun mahdollisuuksia meillä Suomessa. Tärkeintä tänään on, että tuntuu vahvalta, nopealta ja tasapainoiselta. Tärkeintä tänään on, että noin kaksi ekaa toteutuu. Ja että koitetaan tehdä niitä uusia ennätyksiä. Ollaan siinä vähän niin kuin valmiita, vaikka mitä tapahtuu. Miten se näyttäytyy? Me tullaan yrittää hyökkäämään olkapäästä läpi. Ottamaan se ensimmäinen kontakti puolustajan, sitä kautta aiheuttamaan sinne vähän hankaluuksia puolustaa.
Me tullaan yrittää dokke. Niin kovavauhtisia vauhdikkaita, kun vaan ikinä mahdollista. Ja ihan kaikkia laatuja. Sitten nopeeseen pallon käsittelyyn liittyy hyvin vahvasti, jos Oliver syö mulle pallon. Et kun mä saan pallon kiinni, niin mä tiedän jo vähän mitä mä oon tekemässä. Kaikki tämmöset löysät ranteet ja sinne päin olevat kopit. Nämä ensitoimet pallon kanssa on ihan valtavan tärkeitä. Löytää se vahva, nopea, tasapainoinen. Ja sen jälkeen olla välittömästi valmis heittämään, syöttämään, lähtemään liikkeelle kuljettaa. Sitten halutaan nähdä repäsyjä ja väkivaltaa. Siinä on se tunnuksellinen ajatus, että miltä siellä kehossa tuntuu, kun liikkeelle lähdetään. Tähän palataan sitten myöhemmin. Ja millä me halutaan uskoa, että se yksilö tähän pystyy? Se muuten uskoo, että se pystyy. Se löytää siitä jotain aitoa. Että hei, kyllä mä keskityn tähän, opin tämän kyllä. Mä osaan tehdä tämän, kun mä vaan tähän sitoudun. Mä luotan siihen, että jos ei tämä ihan just nyt mennytkään, niin mä keksin seuraavan keinon. Mä teen nopeammin, mä teen kovempaa, mä teen enemmän. Ja sit kun tulee se vaikea hetki, mä mokaan ihan totaalisesti ja musta tuntuu, että mä oon idiootti, niin mä löydän siitäkin hetkestä sen, että onhan tässä nyt jotain siistiä tässä koriksessa. Onhan tässä niin kuin, että mähän muuten, että jos mä teen tolleen ja tolleen, niin mä saatan oppia tämän. Kun sä oot ihan hapoilla siitä, että sä oot harjoitellut ja sä oot jo luovuttamassa, niin siitäkin sä löydät jotain, mikä ikään kuin nostaa sut eteenpäin. Nyt mä pyydän, tässä menee noin 3 minuuttia. Pyydän katsomaan videota sillä silmällä. Seuraa näytä korintekijältä pelaamista. Seuraa, miten noi videolla nähdyt pelaajat. Tässä tulee nyt korintekosuorituksia. Miten ne hyökkää olkapäästä läpi. Seuraa, minkälaisia donkkeja sieltä löytyy. Unelmat on aika siistejä, voi tapahtua uusia juttuja, kun vähän aika kuluu ja joku keksii harjoitella vähän paremmin kuin joku muu joskus aikaisemmin. Sitten pystytäänkin tekemään semmoisia juttuja, mitkä joskus tuntuu täysin mahdottomalta. Puhutaan kansainvälisestä huippuviimeistelystä, niin lähtökohta olisi se, että kyllä meidän pitää oppia jonkaan. Pitää vaikka coach Varit siitä puhuu, että joka Euroopassa on paljon pelaajia, jotka haluaa vaan mennä fysiikalla. Me ollaan ehkä vähän päinvastaisessa tilanteessa Suomessa, vielä toistaiseksi. Mutta siinäkin tilanne on kyllä mennyt aika paljon eteenpäin. Sitten löytyy Steph Curry ja aikamoisia nopeita, korkeita takamiesdokkeja.
siirryttiin videon väkivaltaosaan. Tämä pelaaja on näissä videoissa 38 vuotta vanhaa. Mä pyytäisin sua nyt käyttämään 2 minuuttia vieruskaverin kanssa, jakamaan niitä sun niinku isoja havaintoja tosta videolta. Onks täällä jotain semmoista, minkä me koetaan, että on meille esimerkiksi täysin mahdotonta? Tai sit vielä tärkeämpää, että hetkinen, mites me päästään tuohon tilanteeseen? Mites me autetaan tätä juttua eteenpäin? Mites me voidaan auttaa pelaajia keksimään tällaisia? Pyydän 2 minuuttia ikään kuin näitä oppimiskokemuksia ehkä jakamaan tässä kohtaa. Samoin erityisesti te. Kuuluuko mä vielä? Hyvä. Pulina rupeaa pikkuhiljaa hetkeksi laantumaan. Ajankäytön vuoksi niin mä toivon, että ihan kaikki kysymykset, mitä vaan tulee, niin saa mulle kyllä esittää, mutta tässä kohtaa varmaankin tämän tapahtuman jälkeen. Ja mä oikein lämpimästi toivon, että keskustelu näistä aiheista ihan ylipäätään jatkuu tässä meidän toiminnassa. Nyt on aika päästä nämä meidän pääesiintyjät tänne. Ja tosiaan uskallan matata ruhtinaallisesti
susta pitää tuntua vahvalta, nopealta ja tasapainoiselta koko ajan. Ja sen lisäksi tämä kaksi ekaa on ihan hirvittävän tärkeä juttu. Ensimmäinen, nyt tämä harjoite ei tule olemaan millään tavalla optimaalinen näille pelaajille, koska mä yritän nyt vähän teille kirkkoa niitä niin kuin ydinkohtia vähän teknisestä lähtökohdasta. Näihin tulee lisätä puolustajia, häiriötekijöitä heti kun se vaan kaikessa on mahdollista. Nyt käytän niitä niin paljon kuin pystyn, mutta osassa ollaan vähän teknisessä lähestymistavassa, jossa jonkinlainen kuitenkin päätöksenteon elementti on olemassa. Me tarvitaan tuohon X:n kohdalle, tarvitaan meille nopea pallonkäsittelijä takamies, jonka tehtävä on käytännössä tehdä kovia kädenpaikkoja ja jossain kohtaa suoraan kädenpaikosta syöttää mahdollisimman kova syöttö vapaalle pelaajalle. Tarvitaan toinen pelaaja tänne. Hyvä, kolmas on siinä ja neljäs on siihen 60 asteeseen. Kaksi palloa riittää meille. Ja nyt meillä on pelaaja, joka saadessaan pallon käyttää 3 sekuntia niin sanottuihin repäsyihin. Näyttämään koritekijältä, pelaamaan vähän niin kuin väkivaltakorista ja Teemu Rannikkoa. Eli pikku siirtoja, harhautuksia. Niin sellaisessa asennossa, että milloin tahansa 2 eka-askelta voisi räjähtää. Sulla ei ole palloa enää. Joo. Sinä päätät, koska syötät. Ja nyt Elias ja Oliver, niin kun te saatte pallon, niin teidän tehtävä on pitää huoli, että tällä pelaajalla on aina pallo. Aina kun se on vapaa, sen pitää heti saada pallon taas. Ja kun sä saat pallon, sun tehtävä on syöttää se heti pois. Me etsitään syöttöputkea, kunnes tulee moka. Pallo karkaa tai osuu jotain päähän tai jotakin muuta sellaista. Otetaan tytöt vastaavia asemia toiseen päähän ja laitetaan homma liikkeen. Laske syötetään. Näytä korintekijältä. Te kaksi instapäässereitä ja sulla 3-4 sekunnin repimis. Anna mennä vaan. Kyllä. Hyvä, se on 1. Lasketaan enemmän. 3-4 sekuntia pallon liikkeelle. Voimakkaammin vaan. Laske ääneen, tytöt syötät. Jäädä vaan voimakkaampia, Heikki. Hyvä, poikki, laita osat. Seuraava pelaaja sinne Paikattua mennä ja... Voimakkaammin vaan. Jäädä nopeampaa pallon käsittelyä. Leveämpiä, isompia liikkeitä. Näytä kovin tekijä. Pallon perään ja mennään. Heti vaan. Aaperaan ja sit mennään. Heti vaan pelissä sisällä, heti vaan syöttö. Juuri näin. Aina mielellään edipallo sille kuljettajalle. Aina mielellään siellä kuljettaja vapaana heti sille palloa. Laita liikkeelle. Ja vaikka osat. Ja mennään. Paljon se on ennätys. Noniin, on mennävä. Näytä kodin tekijältä vahvasti revi. Molemmat jalat tuottaa voimaa. Vielä vaan. Väkivaltaa siihen liikkeeseen. Nopeampia pomppuja. Nopeaa pallon käsittelyä. Ja mennään. Hyvä, poikki. Vaihto. Paljon se ennätys. 7-5 heti alkoi huijaaminen. No niin, anna mennä vaan. Nopeammin. Voimakkaampia pomppuja. Näytä korin tekijältä. Vahvempia asentoja, isompia repäsyjä. Hyvä, poikki. Okei, anna mulle pallo. Eli nyt jos me katsotaan näitä, mitä tuolla asennoissa rupeaa tapahtuu. Saattaa olla tosi hyvä repäsy. Ja sit ollaankin jo epätasapainossa ja häviä.
tulee joku tosi hyvä chatti kohti koria ja sitten yhtäkkiä jämähdetään tämmöisiä asentoja. Että tämä niin kuin näytä korintekijältä, kore, alavartalo. Mä koko ajan vähän valmiin menemään, milloin tahansa voisi räjähtää. Erityisesti pallonkäsittelijälle yleensä käy jotakin tämmöisiä. Vielä me jatketaan, koita laittaa näitä lisää ja syötä kovempaa. Anna mennä. Molemmat jalat tuottaa enemmän. 11, 12, 13, 14. No niin. Hyvä, poikki. Sitten vaihdetaan peliä. Spotilta spotille 3-2. 3 sekunnin alueen reunat on nyt ne kulmat. Kun sä saat pallon, sä näytät korintekijän. Sä saat syöttää spotilta toiselle spotille. Jos Iiro on siitä askeleen ulkona, niin tää on menetys. Mä saan kuljettaa, mutta mä en saa täältä syöttää. Mä saan syöttää ainoastaan spotilta spotille, joten te voitte olla inhottavia puolustajia vielä mun pallon pois. Mä saan syöttää ihan minne mä haluan spotilta spotille. Meillä on 3 hyökkääjää ja 2 puolustajaa. Se, joka on ollut kauemmin puolustamassa, niin pääsee deflectionista pois. Eli deflection tai riisto riittää. Näytä korintekijältä, sijoitu jatkuvasti uudestaan, viritettyjä koppeja ja nopeita syöttöjä. Okei? Okay? Ja homma liikkeelle. Siellä jo epätaktiikka puettu. No lotta menetys, saattaa spotilla. Lotta keskelle, toinen ulos. Selkeästi spotilta stoppuu spotille. Ja sit mennään. Saa liikkua ihan missä tahansa. Nyt teitä on 4 hyökkääjää. Ja se on menetys. Kiinnittäkää huomioita peliasentoihin, mitä tapahtuu, kun siellä tulee yllätystekijöitä. Mitä tapahtuu meidän syöttötekniikoille? Yleensä näissä menetyksissä se on syöttäjä sika. No sit mennään. Vielä näytä korintekijältä enemmän, näytä korintekijältä enemmän. Kehon kieli huokuu, että mä voisin tästä tehdä kori. Käyttää eri tekniikoita syöttämiseen, löytää sieltä. Ja heti vaan uudelleen sijoittumaan. Koita lisätä vauhtia. Koita laittaa asentoon lisää. Spotilta spotille. Erittäin ansiokas syöttöesittely coach Dvaricilta.
hienoja suorituksia, kun mentiin pelkkiä teknisiä syöttöjä. Sitten lisättiinkin puolustaja sinne tai puolustaja tänne. Niin ikään kuin homma vaikeutui ihan valtavasti. Ja sillä tavalla, että niitä ei pelkästään pysty nollaa vastaan oppimaan. Siihen täytyy liittyä ulkoisia tekijöitä, havainnointiin, liikkumista, päätöksentekoon. Sitten ne kolme paria, jotka pelaa meillä miljoonan dollarin miehiä, tulee tälle korille. Ja sitten ne meidän ulkopaikkojen heittäjät tulee tolle korille. Miten te sovitte ne parit? No niin, sitten vielä vaan siihen päin. Hyvä. Laitetaan ensin pienten päänty kehiin. Ja nyt hyvinkin yksinkertaista nopeaa pallon käsittelyä. Mun tehtävä heittäjänä on tässä kohtaa ottaa nopeita viritettyjä hyviä koppeja. Pitää huoli, että jos mä saan tämän huonosti käteen, niin mä ennemmin annan se tolle kaverille takaisin. Sen lisäksi, mitä nopeammat jalat mulla on, mitä nopeammin mä olen vahvassa, nopeassa ja tasapainoisessa asennossa, sitä enemmän aikaa mulla on heittää pelitilanteessa. Eli tää on se niinku valmistelujuttu. Sitten me voidaan katsoa rytmiä, me voidaan katsoa saattoa. Mutta käytännössä se heikko valmistelu on iso juttu siihen, että kun vaikeustaso nousee kilpailussa, mitä nopeammin sä saat heiton ilmaan, sen paremmin. Ja se tarkoittaa muuta kovaa valmistelutyötä. Levypallopelaajana Akseli vastaa kahdesta asiasta. Ennen kaikkea siitä nopeasta pallon käsittelystä, joka tarkoittaa, ja sitten toisekseen siitä, että sinä muuten olet se pelaaja, joka voittaa sen kamppailun. Hakee sen tuolta ilmasta kiinni. Eli Akseli sijoittuu sellaiseen paikkaan, jossa se näkee pallon ja korin. Hakee sen kahdella kädellä kiinni. Ja antaa mahdollisimman nopean syötön. Kolme koria ja vaihtaa. Koette laittaa hommaa liikkeelle. Sitten meidän miljoonan dollarin pelaaja. Vitospaikan erikoisuus. Nyt meillä on täällä laidassa kuvitteellinen lippipelaaja, joka repäsee näyttää korintekijältä. Tulee kolme erilaista koria ja niin sanottu trampoliinijalat. Mä teen iso vahvan paikallaan olevan screenin ja juoksen kaksi ensimmäistä askelta tosi kovaa koria. Valtaan aseman. Syöttö menee liftiin. Low and slow, isot kädet. Mulle ilmaa vaan pallo, niin se näytetään. Näin. Ja nyt tulee kolme erilaista heittoa. Ja sen jälkeen neljäntenä donkki yli. Yksi. Ja jokaisessa suorituksessa. Trampoliinijalat. Eli se, kun tää jalka tulee toinen jalka lattiaan, niin saa olla se trampoliinilta jo pois. Tosi nopea. Toinen kori. Tosi korkea. Ei ole ihan tarpeeksi korkea, mutta ymmärrätte itse. Kolmas. Levyn valta. Ja sitten se neljäs on tästä kokista se. Niin ylös ja niin kovaa kuin ikinä. Neljä heittoa per pelaaja ja vaihdatte osa. Normaalisti käyttäisin korimääriä tässä, mutta jotta päästään tekemään, niin saadaan heitoinkin. Voitte käyttää Lotta ja Oona sitä korjaa. Edelleen kiri hakemaan pallon. Kiri hakemaan pallon ilmasta kiinni. Mitä nopeammat jalat, sitä enemmän aikaa heittää. Hyvä koppi, älä tykkää sen heippa liikkeellä. Thank you.
nähdään nyt tosi laadukkaista screenistä kahta ekaa askelta. Mut sitten me katsotaan noita ponnistuksia, niin aika usein sieltä löytyy tosi löysä toinen jalka. Vähän ukotaan kun juoksu jatkaa. Sen sijaan sieltä päästäis niinku springinä ilman. Toinen merkittävä asia täällä, että noi retimisellä, no heikki mennä vaan. Täytyy olla hallittuja liikkeitä, se on vaikea asia. Se on se ikään kuin mikä helpottaa meidän liikkumista siellä kaarella. Niin liikkeelle lähtöjä. Jos me ollaan kantapäillä jossain muualla, niin me ei tulla olemaan nopeita niin kahdeleita lasten. Paikataan puolella. Se on oikein hyvä. Ja sitten jos käännätte katsetta tänne heittäjien päähän, otan poikki hetkeksi, niin tässä näkyy tää tapojen peli. Kun tää on vähän niinku joka kerta ihan ok. Se ei oo kauhean nopeeta, kun me lähdetään oikeesti kamppailemaan niistä levypalloista, siitä oikeesti irtopallon voittamisesta, joka tän nopean pallon käsittelyn ja kansainvälisten viimeistelyiden kanssa, niin on oikeastaan se juttu, että jos me noustaan kilpailun tasolle, niin me itse asiassa ollaan taitavampia. Mut niin kauan kun meillä on tämmösiä tapoja, niin meillä on kyllä vaikea. Toinen havainto tässä on se, että nyt osalla pelaajista, kun pyydettiin nopeuttamaan valmistelua, rupes käymään tää, että myös tää heikko liike lähti niin kuin liian nopeasti. Pidätte vaan sen oman rytmin. Meillä on valmistelu, meillä on hyvä koppi. Ja sit annat mennä sillä sen valmistelun jälkeen, sillä juuri sillä sun rytmillä saatat sen hyvin loppuun. Heitetään hetki aika tuolla. Ja nyt tullaan kolmikoina. Anna mulle takamies tänne. Laituri juoksemaan tältä viivalta eteenpäin. Ja sitten tarvitaan heikon puolen kulmaan asti juokseva pelaaja. Saadaanko Kaisalle vielä kolmesta lääryhmää? Ilman siellä. Selvä. Hyvä. Nyt nopean pallon käsittelyn työntävä nopea pomppu. Levypallosta ihan täydellinen tilanne, jos kukaan ei ole vapaana, niin lähtee työntämään kenttää tullaamatta juurikaan aikaa siinä, että miten me päästään liikkeeseen. Sen jälkeen tulee nopea koppi ja nopea passi korintekijältä näyttävälle pelaajalle. Loppa taas, Tuva. Juoksee katseta askelta niin lujaa kuin se pystyy. Näyttää korintekijältä ja nyt tekee valin. Repäsee, jos se lähtee ajamaan päätyrajalle. Niin nyt praktisena elementtinä tässä kohtaa kuvitellaan se puolustaja. Syötetään joko aikasi ennen 3 sekunnin aluetta. Koska ne sumput, missä pieni suomalainen usein pulassa on täällä. Annetaan niin sanottua öljypässiä. Ajetaan kovaa, löydetään se pelaaja. Hyvä. Tai kenties tulee pieni freeze move, uusi kiihdytys ja niin sanottu pitkä kuljetus. Lähdetäänkin kiertämään, kukaan ei ollut heti auki. Lähdetään hyökkäämään tätä puolustusta vastaan. Hiiro joutuu kenties vähän uudelleen sijoittumaan siitä. Annetaan se myöhään, se syöttö. Etsitään vapaa pelaaja. Ja nyt jos se tulee näin. Kaisa on tullut sieltä takamiehen kaistaa, sijoittuu ikään kuin sellaiseen paikkaan, mutta on hyvä syöttöetäisyys. Ja nyt Iiro, jos sä liikutat, näytät korintekijältä ja heität sen pallon Kaisalle. Minä olen jättänyt saman tien liikkeen. Mikä se olisi luontainen liikemalli sulle tässä?
leikata kovaa korille. Kaisa tekee päätöksen, kummalle syöttää. Tästä heitto. Kaikki kolme pelaa levypalloa ja pallokorille. Puolen kentän lähtö. Mennään kumpaankin päin. Hieno passi siellä. Monta pomppua se tuhlasit siihen. Se työntävä pomppu, sä lähdet sieltä liikkeelle kuin levypallosta ja laitat sen niin pitkälle, kun sä ikinä vaan pystyt. Näin. Hyvä. Aika siinä. Ja jää oikein. Vielä laatua siihen syöttöön. Tarkka osuma, haittaa olla ilmasta kiinni. Nyt Kaisa ei varmastikaan ollut kansainvälisen suorituksen nostamaan. Hyvä, näytä vahvasti korintekijältä. Joka kerta kun saat pallon, näytä vahvasti korintekijältä. Anna nopeita syöttöjä. Keskitytään siihen kansainväliseen viimeistelyyn, joiden niin kuin tyyppiesimerkki on se, että ne on kiihtyviä. Siinä saattaa olla joku tämmöinen freeze move välissä ja uudestaan kiihtyy.
Me nähdään liikaa tilanteita, jossa pelaajat nostelee täältä frontrimin sisältä semmosia hikkuhyppyjä, kun me halutaan päästä tilanteeseen, jossa ne donkkaa jostain täältä. Noin niin kuin kansainvälisen ajatusmallin. Ja nyt näytä vähän mulle, mitä sulla on. Viimeistelyn osalta joko tosi nopeita, nopeita nostoja, esimerkiksi Tony Parkerin pikkuflouteri niin, että sä pääset saman tien. Tai videolla nähtyä Steve Nashin kiihdytystä siihen, että se heittää sen tonne levyn yläkulmaan sen noston, ettei sitä pystytä torjumaan. Tai sitten joku, missä sä oikeesti leijailet ilmassa kauempaa merkittävästi kuin minä ja viimeistele kalkkoon. Nopeita, korkeita, tosi urheilullisia. Sulla oli se dokkitehtävä. Ja se mitä me lähdetään tätä harjoittelemaan, on ikään kuin pelaaja juossu nopein hyömään hyökkäyksen kulmaan asti. Oliver voi aloittaa kulmasta. Ja nouset sieltä tosi kovaa tuohon 60 asteeseen sinne töksien taakse. Ja mun tehtävä on taas tästä pompusta toimittaa se pallo niin, että Oliver voi puolustajan edessä näyttää korintekijältä. Kenties tämä on nyt se, minkä mä vielä näytän itse. Nyt näytä korintekijältä repäse. Saat mennä kummalta tahansa puolelta ohi, mutta semmoinen asento, että mä voin oikeasti räjähtää. Ja nyt olkapäästä läpi. Joka tarkoittaa sitä, että mä lähden tästä kiihtyä korille. Tapahtuu repäsy, tapahtuu kova työntö, kova pomppu. Ja mä poljen tästä niin lujaa korille, kun mä ikinä pystyn. Ja luonnollisesti meidän kannattaa liikkua sinne. Sen taakse, missä se pallo oli. Joten rotaatio toimii näppärästi, kun nähtyy vaan. Sitten vaan. Tyypillinen, tosi tyypillinen ensimmäinen suoritus. Jos ohje oli, että juokse olkapäästä läpi, niin me tullattiin 0,5 metriä ja puolustus työsi meille tuonne. Mä lupaan, että se on paljon vaikeampaa, kun mä tuun kohta tuohon eteen. Okei? Harjoitte idea selvä. Hyvä. Liittipelaaja nostaa sitä aina se, tai perätaakse tuolla pelaaja nostaa tuossa. Kuinka nopeasti vahva nopea tasapainoinen, kuinka fyysinen repäsy, mikä on epäaskeleen suunta, minkälainen kiihdytys, minkälainen viimeistely. Näyttääkö se pelaaja korintekijältä? Vielä näytä puolessa kentässä myös korintekijältä. Nopeita nostoja, korkeita nostoja, punkkeja, takamiespunkkeja. Uudestaan täytyy osua vielä. Sisempi olkapää on hyvä maali. Näytä korintekijältä nopeaa pallon käsittelyä. Hyvä. Hyvä käsittely. Tässä yritetään tehdä uusia asioita, ja se on ihan erinomaista.
kun kerran ajettiin pelkästään oikealle, sillä oli molemmat puolet käytössä, niin nyt sitten hetken aikaa ajetaan pelkästään vasemmalle. Ja vielä tätä ei saa väheksyä nyt. Ottelutilanteessa mä saan levypallon. Onko tuo se pelaaja, jolle mä haluan heti syöttää? Jos ei se ole, kukaan ei ole vapaana. Kahden pompulla on meikäläisenkin aika helppo olla tuolla sieltä. Ja nyt tässä kohtaa me harjoitellaan sitä ekaa pomppua. Kun sieltä Iiro tulee kulmasta kahdella eka-askeleella, reagoi muhun. Oikein hyvä. Tätä nopeutta. Okei? Hetken aikaa jatketaan vielä. Aina mennään. Kyllä. Ja seuraava. Tämä tuntuu vahvalta, nopealta ja tasapainoiselta. Tämä tuntuu siltä, että mä joka solulla näytän koritekijä. Mä oon muuten heittämässä tästä. Mä muuten harhauta sun jalat solun. Ja se tarkoittaa sitä, että jos oikeasti lohkaistaan pala pois,
eli varmaankin sit ohjeena, että mennään olkapäästä läpi. Niin silloin sä pääset kiihtyen tuonne korjaan ja sitten viimeistään. Jos käy, niin kuin siinä ihan ensimmäisessä suorituksessa käy, niin sä oot todennäköisesti perseellesi jossain tulossa. Tässä päässä yksi suoritus aina minua vastaan. Ja tuolla päässä taitoharjoittelun vaikein osa, hidastaminen. Eli se, me pelataan sama alkuactioni, levityskyljetyksen jälkeinen lifti. Ja nyt tässä, jalat täynnä sähköä, niin täydellisiä voimakkaita asentoja kuin vaan mahdollista, mutta nyt se hidastaa. Ei saa olla laistoja jalkoja, vaan täytyy olla tosi vireessä olevat jalat. Mut nyt sä mietit sen lähdön. Näytä korintekijä. Repäsy. Tiputa olkapää. Työnnä voimaa. Ja sit sieltä sä lähet keksiä keinon. Nopee. Korkee. Joku pikku veivi. Mut hidastettu. On pääselvä. Okei. Sit mä lähdetään hommaan. Thank you.
Kaikkia voittaa omaa metriä. Tarjoa se rinta.
kohta. Vai? To. Niin kuin James Harden semmoista tämmöisen yläkropalla, jolla vaan riittää se, että näin niin se pääsee. Tai sit se niinku Steve Nash, pieni takamies, joka muuten menee siinä lähdössä semmoisen jenkkipulispelaajan asentoon niin, että se onkin tuo. Se sen olkapää on siellä niinku keihään kärkiin. Pohjaa tossa lähti. Älä tyydy yhdelle. Kulmat näin. Ja sitten se todellinen testi tähän oman metrin pelaan. Se puolustus lähtee E-kirjaimen kaarelta, jos akseli tuli siitä. Kun minä laitan pallon ylös alas kerran lattia, niin sä yrität lähestyä niin lähelle, kun sä vaan ikinä uskot, että sä pystyt mut voittamaan. Tää katsotaan sitten jälkeen. Ja nyt tästä lähdetään pelaamaan kuljetuksesta. Kuljetuksesta se yksi vastaan yksi tilanne. Poliisipisteet tosi hyvästä kansainvälisen huipputason suorituksesta 5. Hyökkäyslevypallosta 1. Ja jos sä pystyt ottamaan stopin. Stoppi on sellainen, että tää hyökkäjä on vaikeuksessa. Mä en pääse penkkiin ensin millään. Joudun ottamaan jonkun pakotetun häirin kaukoheiton ja sinä muuten saa pallon jäädä. Tässä on pistelaskusysteemi. 5 minuutin 1-1 peli niin. Hyökkää, puolusta. Hyökkää, puolusta. Hyökkää, puolusta. Ja sillä tavalla kiertää kenttää. Selkeä. On. Hyvä. Ei muuta kuin hommia. Eli kuristeet on yhtä pistettä. No, paljon kodipallopisteet on, mä sanoin sen nyt 3 kertaa. Jos heität 3, niin monta siitä saa. Selvä. No niin, tämä on ollut ja mennään. Sitten vaan yksi voitto kerralla oli hommi. Rohkeasti. Ja se on. Katsoit, onko se kunnossa. Hoidat ensin pallon. Se pisteen tähden vaan koko ajan, mitä sieltä syntyy. Kohta, montako levypallokontaktia? 0. Okei, sieltä. Ja omaa metriä. Rohkeasti, rohkeasti, niin ei tiedä tilanne.
Semmoinen tunti 20 minuuttia. Niitä tietynlaisia, tai toivottavasti näistä niin kuin tietynlaisista teknisistä vaatimuksista, joita tosi kovassa vauhdissa ja häiriötekijöiden tilassa, puhun siis niistä neljästä joukkuekaverista ja pallosta ja kahdesta erotuomarista ja viidestä vastustajasta sieltä kentällä. Niin nämä on niin kuin asioita, joissa me mun mielestä voidaan olla ihan valtavan paljon parempia, jos me ikään kuin tiedostetaan, että hei, olisiko tässä meille yksi kilpailuetu lisää? Auttaisiko tämä meitä siihen kaaoksen hallintaan? Noin maailman huiput tekee tämän tälleen ja tälleen ja tälleen. Mitäs jos lähdettäisiin jahtaamaan sitä? Onko Jussilla jotain tähän kohtaan? Vai onko tämä siis, että nyt jos on kysymyksiä tai ajatuksia, niin kovin vahvasti.